Tervetuloa Karin omatoimiruutuun. Tällä kerralla suojelemme pikkulintuja liialta ravinnolta. Jokaisessa kodissa on tällaisia marjapuskia. Otetaan vähän tarvekalua. Tarvikkeemme ovat tavallinen puukko. Sitten meillä on tällaisia ennen sanottiin mustekaloiksi. Ja nyt tarvitaan vaan tikapuut ja vähän narua. Tässä meillä on varattuna vähän narua. Se laitetaan ripustimeksi. Veitsellä leikataan sitten siitä sopivan pätkämakkaraa. Ja tässä on tämmönen naru näistä mustekaloista. Se on tämmöstä vähän ehkä korkeeta, niin kun se laittaa tohon kiinni, niin tämmönen vähän huonompi tikapuu pysyy paremmin kasassa, kun sen kiristää. Nyt se onkin aika näppärä. Se ylimääräinen semmonen vaappuminen loppuu. Sitten me nostetaan tää vaan pystyyn. Tohon puuta vasten. Laitetaan naru. Tossa on noita pensaita. Ja tuolla on tommoset toiset tikkaat. Me pistetään sinne noin toinen pää. Ja sitten se naru on tässä ensimmäisenä näitten kasvannaisten yläpuolella. Kumikäsineitä käyttämällä me saadaan semmonen suoja näitä puita vastaan, että ne ei saa mitään tauteja. Tässä nyt kuitenkin joudutaan välillä käymään vessassa ja kaikkea, niin jos ei muista pestä käsiä, niin ainakaan se ei tartu näihin puihin sitten mikään. No niin, me ollaan täällä vähän lintuperspektiivissä. Tuolla on kohde. Sitten meillä on tää naru tässä. Mä luulen, että tossa on tommonen. Niin me laitetaan se tohon kiinni ja sitten viedään maan kautta tonne toiseen. Tuolta kipi. Ja sitten me tehdään sinne solmu. Tämä on tämmönen vahvistettu Figure 8. Se välttämättä ei kiristy, mutta ei me tarvita kuin tää lenkki, kun meillä on toi kiinnityskohta jo valmiina. Tulikohan siitä liian pieni? No ei, katos perhana. No niin. Joo, ei se näköjään sen kireemmässä sit varmaan tarvii ollakaan. Nythän tässä meinas käydäkin juuri päinvastoin, eli meillä meinas tulla pieni fipa. Meiltä meinas unohtua tää oleellinen, eli suojeleva elementti. Otetaan täältä vähän jotain lämiskää. Tossa on tommosia. Nämä on ystävällisesti paikallinen putkiliike tarjonnut tällaista erittäin haperoa alumiiniputkea. Ja kun siitä kumminkin jossain vaiheessa lähtee irtoa semmonen kaistale, niin kaistaleet voi katkaista. Ja siitä tulee sitten tämmösiä läpysköitä, niin me ripusetaan nää tohon narulle.
me saadaan tohon tsak. Nyt me saatiin tähän naruun näitä lappusia. Ja meillä on edelleen noin kumihanskat tuolla suojelemassa puun hygieniaa. Nyt meidän pitäisi mennä tästä vielä ylös ja laittaa tää tonne vähän korkeammalle, kun me kuitenkin niitä isompia lintuja tässä niinku suojellaan samalla. Tai laittaisiko se vähän matamalle, kun varmaan kuitenkin syö niitä marjoja ne pikkulinnut enemmänkin. Mä pistänkin vähän matalammalle. Joo. Ja jos joku tulee nyt sitten tämän jälkeen. Oho. Onks tää nyt kestää? Jos joku tulee kysymään, että myydäänkö täällä käytettyjä autoja, niin täytyy sitten vähän muuttaa tätä narun paikkaa. Mutta missäs? No niin, sit täytyy katkaista. Mä joudun tän ottaa tästä nyt sitten tän narun poikki. Okei, meillä on naru kiinni. Suojelulanka on paikallaan. Sitten katsotaan vielä toi mahdollinen koealue. Täällä on jokunen marja, nimittäin marjat kuulemma saattaa ravita pikkulintua ja kun niitä on näinkin paljon, niin mä luulen, että se on epäterveellistä syödä liikaa. Nyt meillä on tää suojelulanka tässä. Ja pensaat on todennäköisesti aika hyvin suojassa. Että. Wow. Nyt meni kärpänen silmä, että mä joudun seuraavaksi suojelemaan varmaan itteeni. Hyviä harrastetuokioita vaan kaikille. Hei hei!